Perheeks. Perheeks. Paskan marjat. Paskan marjat. Perheeks. Perheeks. Paskan marjat. Paskan marjat. Karjansa. Karjansa. Suomessa on katsottu tällaista meininkiä tosi paljon läpi sormien. Ei ole välitetty siitä, että näillä toimijoilla ei ole mitään minkäännäköistä takuupalkkaa, takuutoimeentuloa. Ja tällä hetkellä nämä marjafirmat käyttää hyväkseen niin kuin tämmöisiä työlainsäädännöllisiä porsaanreikiä. Eli koska nämä marjanpoimijat poimii metsästä joka miehen oikeuden marjoi, heillä ei ole mitään taattua minimipalkkaa siitä. Jos he poimis puutarhassa marjoi esimerkiksi pensasmustikkaa, niin silloin niille pitäisi maksaa Puuliiton yleissitovan työehtosopimuksen mukainen palkka, jota ei tällä hetkellä makseta. Ja marjanpoiminta, se ei saisi olla semmoinen harmaa bisneksen ala, jos meidän omien metsien luonnonvarat myydään todella halvalla ulkomaille. Suurimmassa mustikassa, mikä Suomessa poimitaan, menee vientiin. Tämä on todella sääli, että nämä meidän omat luonnonvarat, mitä meillä on Suomessa, niin me kerätään nämä todella halvalla ja myydään halvalla. Ja se, mikä pien raha siitä jää käteen, niin se jää tämmöisen karjaansan tapaisten ihmisten raskuksi. Joo, tervetuloa ja kiva, kun olette tullut paikalle. Minä tulin kuvioon mukaan tiistai-iltana tasan viikko sitten. Maanantaina soitettiin, että Saarijärvellä on tällainen tilanne päällä, että mahdollisesti tarvitaan lakimiestä. Ja myöhemmin maanantaina sanoin, että varmasti tarvitaan lakimiestä. Ja tiistaina läksin ajamaan. Ja kun saavuin paikalle, niin siellä oli Perheeksin ihmisiä ajamassa marjanpoimijoita niistä majoitustiloista ulos. Ennen kuin tulin sinne, siellä oli ollut poliisi, mutta poliisi ymmärsi kuitenkin, että vuokrasuhteen irtisanomisen käsittely on käräjäoikeuden eikä poliisin asia. Opastin Perheeksin oikeudenhoidon varatoimitusjohtajaa, että heidän olisi syytä seuraavana aamuna mennä Jyväskylän käräjäoikeuteen, jos haluaa asiaa selvittää. Kuitenkin sitten, niin mä en mitään tämmöistä agitaatiota nähnyt. Olen saapuessani paikalle, tilanne oli molemmin puolin hyvin niin kuin sekaoja. Epäselvä. Siitä se pikkuhiljaa alkoi selviä. Mua kiinnostaa tätä asiaa ihmisoikeuksien takia, sen takia, että niin kuin ihmisiä ei poljettaisi, riistettäisi, niin kuin nyt marjanpoiminnot tehdään, mutta ne ihmiset, joita ei kiinnosta ihmisoikeudet, joilla ei ole niin kuin minkäännäköistä solidaarisuutta muille kansoille tai joita ei kiinnosta, että niitä riistetään, niin sellaiset ihmiset, mä sanon teille, että jos rakennetaan Suomi-brändiä, että Suomi on turvallinen maa, Suomi pitää huolta kansalaisistaan, Suomessa on töitä, niin sille Suomi-brändille on aika todella vahingollista se, että täällä on, niin kuin tuodaan köyhistä maista ihmisiä, jotka jää miinukselle lentolippumaksujen YMS-jälkeen, eikä niitä mitenkään tueta heille mitään oikeutta terveydenhuoltoon YMS. Et jos halutaan oikeasti rakentaa sellaista Suomi-brändiä, mitä nyt tehdään, niin sit pidetään siitä kiinni. Et jos ei ihmisoikeudet kiinnosta, jos ei tällaista asiat kiinnosta, niin voi edes sitä miettiä kaikille porvareille. Tässä vielä tämmönen tarkentava kysymys tähän, että mitkä ne on ne perusteet, minkä takia tämä tilanne näyttää tällä hetkellä ihmiskaupalta näiden marjanpoimijoiden suhteen? Ihmiskaupan määritelmä on yksi kummallisimpia juttuja, mitä rikoslaista löytyy. Siinä on oltava kolme elementtiä. Keino, tekotapa ja tarkoitus. Jotta teko täyttää ihmiskaupan tunnusmerkiksi, sen on täytettävä nämä kaikki kolme. Eli jos lähdetään tarkoituksesta, niin ihmiskaupan tarkoitus on saattaa ihmisiä joko paritukseen tai muuhun seksuaaliseen hyväksikäyttöön, pakkotyöhön tai epäinhimilliseen kohteluun. Poimijat ovat sitä mieltä, että heidän kohtelunsa on ollut Perheeksillä epäinhimillistä ja se marjapoiminnan järjestely vastaa pakkotyötä. Tekotapa, joka tässä varmaankin on riidaton asia, on se, että on värvätty, majoitettu, kuljetettu ja niin poispäin. Se on selvää. Mutta sitten se keino, kysymys siitä, onko marjanpoimijoita jossain vaiheessa Suomessa tai Thaimaassa erehdytetty tai onko heidän riippuvaista asemaa käytetty hyväksi. Marjanpoimijat ovat molemmissa sitä mieltä, että kyllä. Tästä tulee myös oikeustieteen näkökulmasta erittäin mielenkiintoinen prosessi. Mä lähden huomenna uudestaan Keski-Suomeen ja katson, olisiko siellä lisää hulikaaneja, joiden kanssa voisi hillua.
mä en tässä vaiheessa ota kantaa, että mikä on meidän seuraava siirto. Otetaan selviä, tässä meillä on useita eri vaihtoehtoja.